Iskä ja me taas yhdessä korvataan aikaa, kun oli niin ikävä pelata. Mä kanssa saan ja myös neulotaan yhdessä, mun iskä ja mä. On eväsretket ja pyörällä meen, romuttajan siitä teen, kun mä tuun runoileen. Mua iskä kannustaa, vaikken saa asumaan näin. Ei haittaa, Leb, jatka vaan! Ja äiti ajattelee, Oi, hän on muuttunut. kakut maistuu synttäreillä paremmilta. Ja menorassa liekit suurenee. Kun iskä tarinoita korjaa, on yhdessä niin hyvä hoitaa. Näin kirjailijan uramme nyt urkenee. Iskä ja mä ei olla nähty aikoihin. Pelkäsin, ettei semmoista välittäisi, että nähtäisi ei. Mut nyt me nähdään taas ja on onnella.